hirvi. Hampa tuon läski on täällä maistamassa tällaista Eart Sontrol Date Pites Lisorise. Siinä on ilmeisesti jotain taatelijuttuja, lakerihommia on. Ei kyllä hirmu hyvältä kuulosta. Tuoksuu ainakin. Tämmöisiä ihan lantapalan näköisiä. No, ja maistetaanpa. Hyi. No karseita. Ei ole kyllä minulle nämä tehty. Tietenkin tämmöinen pähkinäinen makukin tuossa ja sitten sinne jotain lakritsijauhetta pistetty ja taatelia, niin ei jatkoa. Annetaan säälistä 0,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni sunnin edet herry. Tuo ei kyllä ollut hirveän hyvää kirsiskalta. No, oikein hyvät päivät kaikille. Se on morjes.